Kuopion tuomiokirkko toukokuun kolmantena päivänä. Linnamainen, vaatimaton, mutta arvokas hiippakuntansa pääkirkko. Ja kirkkopäiväthän nyt vietetään toukokuun puolivälissä Kuopiossa. Ja varmasti tämä kirkkorakennus on merkittävässä roolissa tässä luterilaisen kesäjuhlakauden alkajaisissa. Ja tämä kirkkohan on vaalean, harmaan, linnamainen sekä ulkoiselta että sisätilojensa ilmeeltään ja punaista väriä edustavat muun muassa nämä matot. Ja sitten kullattuja ovat muun muassa saarnatuolin koristeelliset osat ja samoin alttaritaulun ylhäällä tämmöinen auringon tyyppinen alttarikoriste.